meillä oli hallitustyössä, kun oli tosiaan se, että kirjanpitäjä teki ne pöytäkirjat. Mä totesin, että jossain vaiheessa kävi mielestä, että se ei ole oikein. Me ei nähdä sivuilla ollenkaan, mitä sivuilla tapahtuu. Ja kyllähän me oltiin niinku tavallaan vähän siinä tilanteessa, että kasva tai kuole. Nimenomaan hyvä johtaminen on ihan aidosti tässä uuden talouden maailmassa menestystekijä. Ja silloin hallitus on vahvasti arvoa luova elementti. Keissejä on monenlaisia ja ihmisiä on monenlaisia ja hallituksia on monenlaisia. Voi olla kuulkaa, että sitä hallitusta ei voida automatisoida koskaan. Teidän tulevaisuus on turvattu. Mutta te joudutte tekemään töitä hallituksessa ilmeisesti jatkossa vähän enemmän. Mutta tiedättekö mitä? Se on kiva.